No niin, tervetuloa seuraamaan tätä mun mitä aikaisemmin tällä viikolla pelattua matsia, sen highlightteja. Mun tarkoitus on nousta ränkeissä globaaliksi. Mä oon nyt Lemi. Harjoitus tekee mestari, joten toivottavasti sinne päästään jossain vaiheessa. Ja mä oon valinnut Dustin, koska mä osaan yksinkertaisesti pelaa Dustia, eli kaikille heittereille. Te tuskin tuutte näkee hirveästi muita karttoja kuin tätä Dustia. Joten jos sulla on jotain sitä vastaan, tuu etsiin mut ja tuu puhua asiasta. Sitä minäkin. Joo, tässä näin mentiin Aalle, niin kuin eka kierros näkyy olevan. Ja toi mutka äijä, että se pelkää mua. Se lähti piiloon, se pelkää mua niin kovaa. Se ei enää tule edes haastaa. Se oli apu ja sit suoraan tulee hakemaan. Mä annan sille vähän päähän tuolta noin. Huomatkaa kuinka rauhallinen tähtäys sul pitää olla, kun sä pelaat. Älkää niinku hutasko, sutisko. Tos noin. Tässä mä oon skottispesialisti. Refut on ihan sairaan. Tos noin midi vaan skootilla. Mä en tajua miksi toi äijä lähti mua karkoon. Se varmaan tajus, että musta barbaria tulossa. Shiista minäkin. Noskopee hedyy, tiedät, se ihan normipäivä. Tos noin äijä tulee haastaa, ei osunut mua kertaakaan. Koska mä liikuin vasemmalta oikealle, oikealta vasemmalle. Tosi vaikea osua mua. Heitetään AK, koska meillä on rahaa, tiedät, saatetaan frendiä. Frendi antaa skoutit takas. Ja sit lähdetään hakee tsikat tähän. Boom. Tosta noin niinku A-saitti näkyy olevan, näyttäis olevan tyhjä. Tääkä ikin tiedät sä tuomikko kirjakannen mukaan. Siellä on jengi kato. Mä en tajua miksi toi ei osu päähän. Kaveri säikähti meitsi. Okei, nyt piti ilmeisesti ottaa niinku vähän happea, mennä vähän taakse ja hengitetään vähän. Boom. Boom. Vielä kerran. Oi, se osui siihen. Varmaan mistä tiedät, että se osui, koska toi yksi kuti, että se kuoli siihen. Tsekkataan ja yritetään piileksikin jossain, että se boksin takana. Se mikä rääkisi. Tuu esi. Ei. Toinen yritys. Suoraan suuhun. Tätä jengi saa, tiedätkö, kun nää tulee hakemaan mustan barbarin skouttiin, ne yrittää niinku, tiedätkö, haastaa mua, kun mulla on skoutti kädessä. Mä oon sairas tällaiseen. Voitte kutsua mua skoutti barbaariksi. Oho. Okei, ilmeisesti otetaan taas skouttia, koska mä yksinkertaisesti vaan osaan pelaa sillä niin hyvin. Mä oon sairas tällaiseen. Tsekka, boom. Tsekka, mä tiedän, että se tulee takas. Mä tiedän miten vihu ajattelee. Kaa. Mä tiedän miten jengi kelaa. Oi, Sale osui. Toi flashi, opetelkaa toi flashi, se on tärkeä flashi. Tai se flashaa oman tossa. En mä tiedä miksi mä flashasin ton nyt tolleen. Boom, ladatkaa ase, jos te nostatte aseen mulle, niin muistakaa lataa se. Tossa mä en ladannut ja kato mitä kävi. Jengi lottos. Tuossa noin nyt mennään tunneleihin, tsekataan toi B-savu, tiiätkö, toi näyttää hyvältä toi tunnelisavu, mennään haistaa sitten. Ja nyt mennään läpi siitä, vähän adrenaliinia tossa noin, ammutaan hitosti ohi, koska globaalit niin tekee. Mut ne ei jätä mitään jälkeä, tiiätkö, ne vaan tuho kaiken mitä siihen eteen tulee. Perusteellinen pläntti tohon noin, nuubi-pläntti. Pläntti, joka ei hyödytä mitään, mistään, milloinkaan. 1v1, tässä tärkeää, ettei syke nouse. Mutta rauhallisesti. Ammu hitosti ohi ja sit tapa. Tolleen proot pelaa. Okei, nyt tulee avipikki suoraan ja boom. Shit, boy. Todellakin. Toinen rundi. Tehdään samanlainen. Onnistuuko sama kikka? No ei tietenkään 3 tulee hakea. Tos vaan hämmentyy. Mut siis ei mitään, mennään toista reittiä haastaa niitä samoja äijiä. Mä silleen tuu. Mä vaan kis. Tuhake. Ai, kisuli tuli. Pikku kisuli, söpö kisuli ja sen kaveri. Boom. Jos mä en osu, niin joku muu osuu. Tää on tiimipeli. Okei, seuraava kisuli. Kis. Miau. Se sai. Ja jos yksi kissa tulee, niin toinen kissa tulee.
boom. Annetaan sille suuhun vähän maitoa. Tsekatko täältä? Nää on hyviä, tiiätsä. Pistää kohto suu. Shit, mistä on shit? Perusteellinen pläntti ja ilmeisesti voitettiin, koska tossa ei nyt tapahtunut mitään. Nyt mennään aalle. Mä ja kaikki missä on, tiiätsä, skopet. Kaikki asiat missä on skopet, mä oon sairas. Mun refut. Tiiätsä, Kenny S. Tsekkaa tää, boom. Kenny S tai boom. Missä on, boom. Vaikka se ei ois siellä. Oi, nyt on huonosti. Ja sä, että uusi yritys ottaa happea ja mennään hakemaan uudestaan. Täällä me tiedetään, että siellä on kisuleet, kattokaa näitä. Mä tiedän, että sä oot siellä. Kurki. Boom, suuhun maitoa. Ja mennään sitten B-rysiin. Niin kuin huomasitte, mä oon top fragger tällä hetkellä. Kattokaa nää flashit. Muistakaa flashaa. 1 ja toinen perä. Nää on hyviä flasheja. Stevie Wonder vastas. Ja boom. Suoraan suuhun. Ja et sä välillä tiedät, että parhaatkin ottaa suuhun. Parhaatkin välillä ottaa. Ei se mitään hävettävää. Sitten skopella vaan otetaan midistä, että pistää puolittaisia IBlle. Siinä on 2 puolikasta niin B:lle nyt. Mistä mä tiedän? Koska mä tunnen sen. Mä tiedän, että se osuma on niin kova. Mikä toi flash? Joku tulee hakemaan. Mitä sille tehdään? Oi, suuhun. Toisen on nyt sillekin suuhun. Joo. Kissalle vähän maitoa. No niin, sitä minäkin. Sitten mennään. Tsekkaa tää. Itse varma kuin mikä. Pitis. Tiedätkö? Okei, melkein heitettiin. Tuolla on joku ilmeisesti auto ja sille on ajokortti. Ja mitä sellaiselle tehdään? Annetaan suuhun. Ja me tiedetään, tasan tarkkaan tiedetään, että tuolla on joku tuo boksin takaa. Arvo mistä mä tiedän, koska... Shit, partner. Shit, boy. Mä oon sairas, kattokaa tää. Pik. Oi, saleos. Mä oon sairas, saleos. Tälleen pro pelaa. Anna sille suora suu. Osukohan se? En mä tiedä. Mä en tiedä miksi mä peräännyin tässä. Ehkä mua kututtiin nenästä, mä piti mennä rapsuttaa nenää. Se on ainut selitys, että miksi mä perääntyisin, tiiätsä, uhkaa. Muistakaa, jos et osu vihuun, niin osu omaa. Shit. Joo. Seuraava rundiin. Kattokaa, musta Barbados sairas. Sairas pelaa. Joku sanoi, että mut on boostettu. Mut on kannettu. Jos mut ois kannettu, mä ois ikin osunut tohon tolleen. Man, joskus niin mä sanon, välillä tulee suuhun, tiiätsä. Ei sillä voi mitään tsekkaa toi puukko. Sitten mennään, tiiätsä, mutka boosti. Nää on sairat, mä oon niin hullu näissä mutka boosteissa. Kattokaa tää, tää on hyvä. Stevie Wonder Flash. Ja katsotaan. Ei ollut Stevie Wondereita tällä hetkellä, mutta ihan sama, jos sieltä tulee joku, joka kattoo sen puolesta, niin sitten boom, suoraan suuhun. Yeah, buddy. Sitten mennään. Siellä oli joku, tiedätkö, tähtäin päässä, ei osu päähän, ammutaan seinän läpi ja boom. Jou, sen frendi Tsäkä. Se on Tsäkä äijä. Okei. Tälleen sit taas käydettiin, että tuli voitto. Okei, mä olin toka. Hyvät 21 fragia. Ja ei tullut rankkia, ei sille voi mitään. Mutta ensi kerran, että me lähdetään, me koitetaan ja yritetään päästä huipulle. Nyt te tiedätte mikä meininki tää on. Muistakaa seuraamaan Instagramista Black Barbarian, Snapchat Musta Barbari. Subscribea ja kommentoi mikä oli kovin osa tässä videossa. Okei? Rauhan rakkaat kaikille mun jonneille. Totte veli ei. Kyllä sä tiedät. Still alive. Kuka muu mukaan.